Remo täällä ja olemme täällä selvittämässä, että miten kävi mun osalta Stumble Cupin toisella kierroksella. Ensimmäinen video siis oli viikko sitten ja siitä video on myös viikon takaa olemassa. Toisella kierroksella vastaan tuli, lausutaan ilmeisesti neloset aana, eli Naatti 16. Ja taustoituksia, jos haette tähän sarjaan, niin suosittelen katsomaan juuri sen ensimmäisen videon, joten voidaan hypätä melkeinpä suoraan asiaan. Jotenka näin alustavasti siis sanottakoon, minkä tasoinen herra oli vastassa tässä sarjassa, niin tossa oli sen huttirekordi, minkä se laittoi mulle tämän ottelusarjan jälkeen. Eli tossa varmaan on jokunen komppimatsikin vähän tasoittamassa noita, että siltä pohjalta. Eli reilusti yli 1000 matsia ja reilusti voittoprosentti plussan puolella. Jos jotakuta mietityttää, miltä ne näyttää mun osalta, niin no, tommoselta. Mutta siis kun ollaan lähdössä kentälle, niin vastustaja otti jälleen Washingtonin. Tämä paperin yllättävää. Eli jälleen sanoi se Washington, kuten ensimmäiselläkin kierroksella. Koska mä tiesin, että vastassa nyt oli yli 50 ykköstivarin mestaruutta hallinnut äijä, niin mä lähdin taas ihan kunnolla yrittämään tässä, ja musta tuntui, että mä sain raavittua ne parhaat voimat liikkeelle heti alusta lähtien, koska kun ensimmäinen vaihto pyörii, niin mulla oli kiekko, ja mulla oli pyöritys käynnissä heti siitä lähtien. Sitten börssi kiekkoon, ja kattokaa, miten se vaan pitää taas sen kiekun väkisin hallussaan siellä viivalle Martinille. Martin harauttelee puolen vaihto raitille Hansen, kiekko pomppii siihen keskustaan Couturin kautta Hansenille, ja tämä on se klassinen eteenpäin liukuva äijä 1-0 johto. 3 minuuttia reilut pelattu. Mä sain just sen alun, kun mä halusinkin, ja jopa niinku tiettyjä epärealistisia kiekonhallintoja lukuun ottamatta, niin hieno maali eteenpäin liukuvalle äijälle. Vastustajan paras paikka siinä ekassa ääressä tuli, kun mä päästin sen alivoimalle läpiajoon. Itse asiassa näitä läpiajoja tuli useampikin, ja musta tuntuu, että se nyt ei ehkä ollut ihan terävimmillään noiden rystyveivien kanssa tässä sarjassa. Jatkaen ensimmäisen erän loppupuolelle. Pötker nousee oikeaa laitaa pitkin, ja tunkee väkisin kiekon maaliin. Eli 2-0 johto jo ensimmäisessä erässä. Mä sain todella hyvän alun kerta kaikkiaan tähän, että vaikka mitä noi maalit saattaa näissä koosteissa niinku ilmiantaa suuntaa tai toisen, niin tää oli kuitenkin yllättävän tasainen ottelusarja, että ei siinä sen enempää. Joskus vaan toisella osapuolella meni sisään suuremmalla prosentilla kuin muilla. Elikkä ekaerän jälkeen niin vastustaja sai vähän heikomman alun, mutta se kyllä aika nopeasti lähti kirimään ja sopeutumaan mun pelityyliin. Toisessa erässä se saa sen maalitilin auki, kun se nousee Ovechkinilla hyökkäysalueella ja vaan niinku käytännössä heittää kiekko maaliin. Mutta kuka nyt on niin tyhmää, että antaa Ovechkinille tommosia laukaisupaikkoja suoraan keskustasta. Ja se, jos kuka versuksessa pystyy laukomaan niin kaukaa. Elikkä nää, mitä tää vastustaja osasi tosi hyvin, eli missä vastustaja oli tosi hyvä, niin oli snipit, jalkakikat ja one-timerit, viiva-one-timerit. Ne nousi mieleen tästä tämän sarjan jälkeen, että mitä se osasi tosi hyvin. Lisää paikkoja, 5 minuuttia. Lisää paikkoja, 4,5 minuuttia pelattu, niin se heittää viivalämäärä, joka kimpoilee jostakin ihmeellisten pomppujen kautta tolppaan tai kahteenkin, mutta ei mennyt kuitenkaan sisään. Sitten lähdetään vasta hyökkäykseen tästä näin. 2-1 ylivoima hyökkäys. Mitä tehdään? Siitä laukominen ja näin se peli aaltoilee. Kimpoilee pakista kiekko suoraan siihen mun raitin hyökkää Melkel Carsonin lapaan. Ja 3-1 johto. Jälleen tuurilla on jotain osaa näissä tilanteissa. Nopeat syötöt seuraavaksi hyökkäysalueelle. Sinne niin. Ja Joel Ward ja koitan ihan perusnaippia, mutta nyt kyllä Holtby ei ota. Vaan kiekko kimpoaa sieltä kilven kautta sisään. 4-1. Eikä vyörytys loppunut tähän. Toisen erän viimeisellä minuutilla. Ensissä tulee vähän yllättävän aggressiivisesti päälle. Rebound-taktiikka, joka toimii. 5-1 Logan Couture. Tilastoista kuitenkin nähdään, että se pelasi paremmin tuossa toisessa erässä jo, vaikka numerot teistä osalta. Numerot on todella brutaalit tällä hetkellä. Ja tästä voisi päätellä silleen, että hyvin näyttää olevan sarja hallussa. Mut sitten mennään kolmanteen erään ja vastustaja ottaa pellillistä kirjaa heti alkuun. Silloin kova pyöritys saman tien. One-timer, Martin blokkaa sen vielä. Puolen vaihto, one-timer, uusi blokki. Ja vielä kerran se jaksaa yrittää ja sitten kolmas kerta toden sanoi 5-2 kavennus. Ja
Tämä lopulta jäi tämän erän ainoaksi maaliksi, vaikka paikkoja vielä oli. En mä saanut tässä kolmannessa erässä oikein mitään ihmeellisiä paikkoja enää luotua. Se sai vielä läpi ajoja tuossa kolmannessa erässä ja koitti niistä rysty VV, mutta mä menin maaliin ja estin ne sitten itse. Eka peli oli aika suoraviivainen kolmannen erän suhteen, se voitti sen 1-0. Ensimmäisen erän, jonka se voitti tässä ottelusarjassa. Ja tilastotkin tasottu huomattavasti tosta vielä. Elikkä vain lievä voitto hyökkäys oli ajassa. 5-2 voitto ekasta pelistä, jotenka mulle siis 1-0 johto ottelusarjassa. Mutta tämä sarja oli aika kaukana ratkaisusta. Seuraavaan peliin lähettiin mun kotipelinä. Nyt vaihteeksi se oli arpoutunut näin. Jotenka hypätään kentälle. 3 minuuttia pelattu. Mä koitan saada sitä unelma-alkua sieltä, kun kiekko kimpoilee sisään. Mutta onko maali vai ei? Sieltä Hansen heittää kiekkoa maalille ja ihan reboundia koitin sinne, mutta kiekko osuukin Couturen luistimeen eikä mailaan. Ja tää on aika tärkeetä. Avaus maali pelissä. Tuomari päättää kuitenkin, että ei maalia tilanteessa, joten tästä jatketaan eteenpäin. Ja yleensä se menee silleen, että kun et tee, niin sitten kaveri iskee. Siirto viivaan, one timer ja reboundilla on TJ Oss, joka iskee Naatin 1-0 johtoon ottelussa 2, kun reilut 6 minuuttia on pelattu. Jälleen tekemällä tehty maali, ei siinä sen enempää. Mutta kun mennään toiseen päähän, niin one timereista puheen ollen. Myös mulla se toimii ja 1-1 tasoitus. Ja se on jälleen ohjaus siitä keskustasta. Onko se taas Hertel-tilanteessa, niin kuin siinä edellisessäkin ottelusarjassa kävi kertaalleen. Hertel meitin ohjausmestari tässä kapissa tähän mennessä. Ottelusarjan hienoin maali nähtiin heti seuraavasta vaihdosta, ensimmäisen erän puolivälissä. Mä otan riiston aloituksen jälkeen, levitän laitaan Timo Meijerille, jonka mä nostin kokoonpanoon. Jätkä heittää hullut veivit ja siitä 2-1. Pujotteli koko kentän läpi. Olisi ollut varmaan coast to coast, mutta sai kiekon kuitenkin vasta puolustus siniviivan jälkeen. Elikkä yhden kokoonpanon muutoksen mä tein tähän sarjaan sitä ensimmäisestä, ja se oli se, että mä korvasin Michael Heilin Timo Meijerillä nelosketjun oikeassa laidassa, koska kokonaisuus nyt 2 pykälää, parempi nopeus, 1 pykälä enemmän, niin no, mitäs siinä? Ihan hyödyllinen vaihto, mutta silti mun joukkueen ylivoimaisesti heikoin pelaaja. Seuraavassa tilanteessa jälleen vastustaja saa näitä läpiajoja, mutta mä otan ne itse sieltä maalin suulta, kun nähtävästi ne olisi muuten varmaan mennyt paljon suuremmalla prosentilla. Jälleen kerran tuntuu, että ihan okosti tää peli on hallussa, mutta sitten niitä hasardeja aina sattuu aika ajoin. Viimeiset 10 sekuntia ensimmäisestä erästä vastustaja pääsee nousemaan ja mä luin ton tilanteen aivan väärin ton sen snipin suhteen. Mä luulin, että se olisi tullut vähän lähemmäs sieltä vielä ja mä sijoituin silleen, mutta vastustaja osas vetää vähän kauempaakin. Jotenka Dimitrov snaippasi pelin tasoihin ensimmäisen erän jälkeen 2-2. Ja aika tasaiselta näyttää myös tätsien osalta. Kovat laukaisuprosentit molemmilla. Mä lähdin tuohon pelaamaan sillä snaippimentaliteetillä, mutta vastustaja osoitti, että se osaa jotain muutakin. One timeri, vähän niinku flippi rystyltä Oveskinilta ja 3-2 sille johto, eli mä menetin mun johdon. Ja se kääntyi myös tappioasemaan tässä ottelussa numero 2 siis. Munkin oli keksittävä näistä mun ylivoimahyökkäyksistä jotain, jotenka kun hypätään vähän eteenpäin. Pitkä avaus sinne Bötkerille, joka karkaa läpi ajoon. Ja mä niin näin ton tilanteen. Sen jälkeen kun mä olin ottanut itse omalla suorittamisella noita sen läpiajoja kiinni, niin se oli itsestään selvää, että kun semmonen jätkä, joka on 51 divarin mestaruutta voittanut, niin tulee kyllä maaliin tässä tilanteessa ja mä kerrankin onnistuin lukemaan se ykkösellä oikein. Elikkä tässä pelillisesti tähän mennessä erittäin tasaisessa matsissa 3-3. Sitten yksi asia, mitä siinä ekalla kierroksella mulla oli, elikkä kurinalaisuus. Niin tässä ottelusarjassa se alkoi vähän rakkoilemaan jo, että mulle alkoi niitä jäähyjä tulemaan vähän liukuhihnalta. Suurin osa niistä on omaakin syytä, mutta muutaman botti jäähy siellä joukossa. Ja tässä tulee nytten tämän ottelun käänteen tekevin tilanne, mistä vastuussahan oli yksinomaan minä, mutta en mitenkään hyvällä tavalla. Marlö, aivan hasarisyöttö siniviivalla, kiekko kimpoo Slempkolle, ja sitten kävi näin. Tässä uusinnasta näkee, että miten niinku huvittavaa tää olisi, jos tää olisi oikeesti tapahtunut jossain lätkämatsissa silleen, että no oma pakki syöttää omaa maalia ja mitä tekee lähimpänä oleva vastustajan pelaaja. Heittää tommoset ihan ybertuuletukset siihen.
Jotenka tappioasemasta kolmanteen erään, ja se on ottanut vähän pelillistä hallintaa tuossa pikkuhiljaa. Kolmanteen erään olisi saatava kirivaihetta päälle, ja tässä on kuvastava tilanne, että Vlasic pakki menettää hyökkäys siniviivalla kiekon, puolen vaihtoja mun botit on aivan sekaisin siellä, ja sitten se rystyveivi toimii. Oushi tulee sieltä vaan niin salaman nopeasti, ja kyllä te näitte tossa, että miten sekaisin mun pakisto oli siinä. Ja tää oli jo reilusti yli kolmannen erän puolivälin tää tilanne. Ja kyllähän se näin on, että tässä aletaan ratkaisemaan tätä peliä jo pikkuhiljaa. Vastustajalle lisää ylivoimaa ottelun loppuun ja snaippi suoraan aloituksesta. Pelin ratkenut Williams 6-3 johtoon. Ja loppupeli olikin vaan motin etsimistä. Viimeisellä minuutilla pelasin 5-3 alivoimaa ja sitten höntsä pyöritystä vaan ja vastustaja heittää siitä vielä tolppaan noin huvikseen ja sitten siitä vielä jatkotilanteesta, kun en vaan saa millään purkua aikaiseksi, niin päättää lopulta nousta kylmäviileesti sinne maalille, kun siellä ei ketään pelaaja nähtävästi ole ja 7-3 ottelun lopputulos. Rumaa jälkeä. Ja kun me katsotaan nää loppustatsit tästä, niin se kolmannessa erässä sille kääntyi, niin kun sit mä en saanut mitään aikaiseksi tuossa kolmannessa erässä. Ja siinä oli mulla 4 alivoimaa, niin kuvasti jotain. Mulla ei ollut yhtäkään ylivoimaa tuossa matsissa. Vastustaja voitti siis viimeisen erän 3-0. Se voitti ekassa pelissä ekan erän 1-0. Jotenka tässä oli nyt semmoinen krooninen sulamisvaara olemassa jatkuvasti. Mut kolmas peli tuli niin nopealla aikataululla, ei tässä ehtinyt miettiä mitään. Mä vaan mietin, että oota, että se tekee ne jalkakikat. Oota, että se hakee sen snaippipaikan ja ota viiva vantaimer pois. Siinä oli niinku koko mun konsepti. Ja mun piti sitten itse omalta osaltani vaan nopeuttaa niitä syöttöjä, koska mä tuntuu, että se syöttönopeus katosi siitä. Ekan peli ekassa erässä se oli hyvällä tasolla, mutta muuten se oli vähän kadoksissa tossa. Tällä sapluunalla tuoreeltaan, kun lähdettiin kolmanteen erään, niin ihan hyvinhän se alkoi. Siitä niin Hansenilla kiekko. Levitysko Tsuur one timer 1-0, kun pelattu 2-25 vasta. Tälleen samantyyppinen alku kuin siinä ekassakin pelissä. Elikkä nyt tuli se yksi heikko peli, jotenka tästä olisi sitten parannettava ja mentävä jatkoa, vaikka väkisin. Mä saan kuitenkin lisää jäähyä vastustaja ylivoimalla koittaa vastata, mutta ylivoiman päätteeksi se pistää ihan hazardisyötön ja Joe Thornton läpiajosta ei onnistunut. Jatketaan taas toisen päärän. Tuurilla on osaa, snaippi kimpoilee, reboundilla on joku, mutta joku pakki pelastaa sen maaliviivalta. Ja lähdetään taas vastahyökkäykseen. Maalille snaippia ja siellä on kiekko maalissa, mutta Joel Warren pistänyt se sinne tällä kertaa sääntöjen vastaisesti. Ja tämä on maalivahdin äärintänä yllättävä saman tien. Näiden tilanteiden jälkeen mä tiesin, että kuitenkin tälle asialle olisi tehtävä jotakin. Tiesin, että tämä ei voi jatkua näin. Tunsin palavan halun sisälläni. Vuosien mittainen kokemukseni tästä pelistä oli kuin muusa pääni sisällä. Ja se sanoi minulle, ota kaikki keinot käyttöön. Remo, ota kaikki keinot käyttöön. Ja minä tottelin kuin orja. Ja seuraavasta tilanteesta, kun kiekko ajautuu sinne maalin kulmalle, tiesin, mitä oli tehtävä. Remo, ei näin. Mutta ehkä tämä oli suuri virhe, koska tästä vastustaja sai jonkun ihmeellisen motivaatiopiikin ja alkoi pelaamaan kuin puolijumala. Seuraavassa tilanteessa saa kiekon heittää sen taas sinne maalin kolmalle Vantaimerelle. Jäi ihan senttien päähän siitä maalikehikoista, mutta jatkotilanteesta Vantaimer uppoaa. Ja 2-1 kavennus. Tämä ei ole vielä tässä. Momentum jatkoi siirtämistä vastustajalle, kun saan jälleen läpiajon, josta en tee, kun tällä kertaa luin tilanteen aivan väärin, joten ensimmäisen erän jälkeen tilastoissa oli jälleen vähän pientä viemistä vastustaja, niin tuntui vähän siltä, että se oli hidas käynnistyminen näihin matseihin, mutta se paransi aina loppua kohti. Toisen erän puoliväliin tolppaan iskeytyy, mutta kun hypätään pari minuuttia eteenpäin, niin tapahtuu kohtalokas pitkä vastustajan toimesta. Sillä on varmasti kaverit aivan väsyneenä siellä ja aloituksesta varastus. Paha virhe. Sinne Hansenille kiekko. One timer sisään. 3-1. Logan Couture. Ja nyt näyttää hyvältä. Nyt näyttää hyvältä tämän sarjan kannalta. Tästä ollaan menossa jatkoon. Ehdottomasti ei kahta sanaa. Mutta ei pitäisi juhlia varmaan liian aikaisin, koska käytännössä seuraavasta vaihdosta vastustaja nousee sieltä. Ja rystyveivi ei jotenkin uppoa taas vaihteeksi, mutta
kääntö, snaippi takakulmaan ja Oushi iskee taas lisää maaleja. Ja tämä oli ihan ammatillinen maali, en tiedä kuka teki virheen vai tekikö kukaan, vaan se oli vaan vastustajan paremmuutta. Kavennus 3-2 ja joku alkaa pikkuhiljaa rykyttämään sitä paniikkinappulaa, eikä se kyllä todellakaan ole vastustaja. Mä sain siis 3-1 maalin ajassa 32-01, mutta ei peliajassa mennyt edes 2 minuuttia. Ei ollut ylivoima-aikaa tai mitään. Edes 2 minuuttia ja mä unohdan aivan vapaaksi Tom Wilsonin maalin eteen. Ja tosta nyt olisi aika moni muukin tehnyt kyllä jo pikkuhiljaa. Mun puolustuspeli meni säntäilyksi. Jotenka. Ei ole muuta enää jäljellä kuin 3. erä ottelusta 3. Hyvin tasaisilta statseiltä näyttää. Se toisessa erässä taas vähän paransi peliä. Kaikki oli auki. Taivas oli vain mahdollisuuksien rajana, mutta joskus unelmat vain murskautuvat. Aivan järkyttävä tykki 4-3. Ei edes 3 minuuttia pelattu 3. erästä. Ei mulla kuin Jonesillakaan ollut mitään tehtävissä tossa. Kuvastaa jotain, että mä otan jo tässä vaiheessa aika lisää täällä. Ja painakaa mieleen ne nuo statsit, miltä ne näytti tolla ajan hetkellä, ja verratkaa niitä siihen, mitä ne näytti ottanut loppuhetkillä. Laukaukset etenkin, pistäkää muistiin. Mä koitin taistella, sain hyökkäyksiä, mutta botti jäähy, sotki suunnitelmat. Ottelun 3. erä oli kuin toisinto edellisestä pelistä. Mä istuin boksissa ja vastustaja pyöritti. Ja 3. erän puolivälissä ylivoimalla tämä ottelusarja ratkesi. Se ratkesi tällä kertaa aivan käsittämättömään pomppuun. Näille ei vain mahda mitään, ja tällä kertaa se sattui omaan nilkkaan. 5-3 johto 3. erän puolivälissä. Ja seuraavassa vaihdosta, mitä tapahtuu? Saan jäähyn. Se oli kyllä ihan itse otettu tällä kertaa, mutta siitä huolimatta pitäisi kestää. Mutta minä en kestä, vaan Van Timeri aivan vapaana jälleen siellä Justin Williams. Ja tämä sarja alkaa olla taputeltu. Onhan siinä vielä rutkasti aikaa, mutta väsymys, se alkoi jo tuntua. 4 minuuttia ennen päätössummeria näkyy koko ottelusarjan kuva, kun kaukosnaipilla Martin Jones ei saa siitä palaakaan, vaan Burakovski kaunistelee numerot 7-3. Ja näihin myös päättyi tämä ottelu. Ensimmäinen ottelu mulle 5-2 voitto, ja seuraavat 2 molemmat hävisin 7-3. Ja näin ollen loru loppui, ja se oli siinä. Hei hei omalta osalta. Ja ihan mielenkiintoinen kokemus, mutta jäi tällä kertaa vähän piippuun. Kun katsotaan tilastoja, niin viimeisen 17 minuutin aikana mä sain 2 laukausta maalia kohti sen aikalisen jälkeen. Ja hyökkäysaliaikaa tuli se minuutti lisää sinne. Viimeinen erä 4-0. Viimeiset erät koko sarjassa vastustajalle 8-0. Mutta siinä oli tarina ihmeellisistä seikkailuista, joka varmasti ehkä saa joskus vielä jatkoa. Mutta toistaiseksi lopetetaan tämä hössyttäminen ja poistutaan paikalta. Täällä ei ole enää mitään nähtävää. Tämä on venähtänyt varmaan liian pitkäksi muutenkin, jotenka hei hei ja onnea vastustajalle jatkoon ja muillekin 3. kierrokselle. Siitä loppas.